Tervehdys kaikille ja heti mennään itse asiaan. Kuten ohjelmatekstistäkin käy ilmi, niin edustamani humaania päihdepolitiikkaa ry kannattaa jonkinlaista sääntelyä laittomille päihteille, koska tämä nykytilanne on niin monessa mielessä sekä ihmisoikeuksien että ympäristö- ja kestävän kehityksen kannalta sietämätön. Ja jos joku ajattelee, että huumeet ei ehkä kosketa omaa elämää, niin vaikka me ei itse just niitä käytettäisi, niin on erittäin luultavaa, että joku meidän läheinen käyttää, vähintään joku tuttu käyttää. Suomessa on reilusti ainakin yli 1 000 000 ihmistä, jotka ovat vähintäänkin kokeilleet jotain laitonta päihdettä. Nuorista aikuisista jo niin kuin käytännössä yli puolet on kokeilleet jotain laitonta päihdettä. Eli tämä ei mitenkään vaan ole semmoinen marginaalikysymys, kun usein ajatellaan, ja että kukaan voisi itsensä ulkoistaa siitä. Ja sitten vaikka siihen ottaa semmoisen kylmän taloudellisenkin näkökulman, niin ne kulut on meidän kaikkien yhteisiä. Että EU-tasolla on arvioitu, että 31 miljardia on ehkä huumetalouden vuosibudjetti. Ja maailmanlaajuisesti usein esitetään, että huumetalous olisi maailman suurin harmaan talouden osa-alue. Ja sitten kun se on niin laitonta ja piilossa, niin mehän ei tiedetä siitä edes valtaosaa. Eli nämä on erittäin alakanttiin luultavasti kaikki. Ja seuraavaksi on tarkoitus vähän käydä vaiheittain läpi, että mitä kaikkia vaikutuksia huumeiden tuotanto- ja kulutusketjussa käy ihan lähtien viljelystä, jalostuksesta, logistiikasta, siitä käytöstä, jätteistä. Ja aivan ilmeistä on totta kai se, mikä on vaikka just kahvi- ja tupakankin kaltaisten laillisten päihdekasvien kohdalla, että niiden viljelyala on ilman muuta pois ruokakasveilta. Ja se on niin kuin, tai että sitä kysymystä ei pääse millään pakoon huumeidenkaan kohdalla. Sitten veden kulutus on monesti aivan tolkutonta näillä viljelmillä, mutta sitten ehkä vielä kaikkein karuinta on se, mitä tehdään tämän huumesodan nimissä, että silloin saatetaan ihan jostain lentoajoneuvoista käsin myrkyttää kokonaisia ekosysteemejä, kokonaisia elinympäristöjä niin ihmisiltä, eläimiltä kuin kasveiltakin. Se on ehkä se kaikkein pimein ympäristövaikutus tässä viljelykuviossa. Toisaalta sitten se sääntelykään ei automaattisesti takaa mitään eettisesti kestävää kehitystä, että sehän me oikeastaan nähdään ihan millä vaan, ihan laillisenkin teollisuuden alalla, että eihän meillä oikeastaan ole juuri mitään kulutusta, jossa toteutus täysin kestävän kehityksen mukainen niin kuin asioiden kulku, mutta se, että niin, se sääntely toisi siihen ehkä edes jonkin tyyppistä hallintaa, että juuri tässä viljelykuviossakin niissä maissa, joissa on vaikka kannabis laillistettu, niin sitä saatetaan viljellä tosi energiatehottomasti, vaikka just sisätiloissa. Ja sitten se on samaan aikaan, kun se syö hirveästi energiaa, syö hirveästi vettä, niin sitten se on myös pois siitä ympäröivästä ekosysteemistä. Kannabiskin on kasvina semmoinen, että se soveltuisi aika erinomaisesti vaikka vuoroviljelyyn, ja myöskin sen käyttötarkoitukset on laajempia kuin vaan se, että se olisi pelkkä päihdekasvi. Et siinä mielessä toivoisi tähänkin toisen tyyppistä lähestymistä. Sitten jalostuspuolella siellä tulee
todella monentyyppisiä kysymyksiä. Aika yleistä on se, että heti kun tulee joku uusi päihde, se kovaa vauhtia kansainvälisesti kielletään. Sitten sen lähtöaineet kielletään. Ja vaikka esimerkiksi aika yleisen bilekäytös olevan huumeen ekstaasin eli MDMAn yksi lähtöaine on lähtöisin puista, jotka on sitten käytännössä hakattu ihan uhanalaisiksi ja käytännössä melkein sukupuuttoon, koska se lähtöaine kiellettiin ja haluttiin mahdollisimman nopeasti niin kuin saada sieltä edelleen sitten se hyöty, jota tästä huumejalostuksesta voidaan saada aikaan. Se olisi hyvä myös hahmottaa, että heti jos kielletään joku lähtöaine, niin tyypillisesti se jalostus muuttuu paljon moniportaisemmaksi, jolloin sitten syntyy enemmän jätettä. Aina kun teollisuudessa jalostetaan ja tehdään jotain, sieltä tulee jätettä. Ja mitä moniportaisempi se synteesi on, niin sitä enemmän jätettä. Niin nämä on sikälikin tosi lyhytnäköisiä. Ja sitten tietenkin, no oikeastaan kaikissa näissä vaiheissa esiintyy paljon lapsi- ja orjatyötä, etenkin kehittyvissä maissa ja globaalissa etelässä, mutta ei ne ole vieraita ilmiöitä meillä täällä EU:ssakaan. Ja jätedumppaus on aivan oma lukunsa. Siitä on todella järkyttäviä juttuja ihan täältä meidän EU-alueeltakin, että miten on jopa ihan luonnonsuojelualueille Keski-Euroopassa heitetty hirveitä määriä todella myrkyllistä jätettä. Niissä on sekä niiden laittomien laboratorioiden työntekijät on hengenvaarassa ja osa kuoleekin ja vammautuu siihen, mutta on myös tapahtunut niin, että jonkun tämmöisen laittoman labran jätteet meni sitten tämmöiseen yleiseen niin kuin jäteveden puhdistamoon, jossa jäteveden puhdistamon työntekijät yksi sokeutui, toinen vammautui. Eli kyllä jotenkin ne on niin puistattavia lukea tämän tyyppiset jutut. Ja sitten juurikin se, että luultavasti, jos on oikein ymmärtänyt, niin tämä suhdeluku pätee vähän kaikkeen kulutukseen, mutta huumeiden kohdalla arvioidaan, että jätettä syntyy 25-40 kertaisesti suhteessa siihen niin kuin tuotteeseen. Eli ei mistään vähäisistä asioista puhuta. Sitten tietysti se logistiikka. Aika paljonhan se tuotanto tapahtuu köyhemmässä etelässä ja siihen käytetään ihan hirvittävän paljon voimavaroja juuri siihen, että piilotetaan se koko ketju ja se, että saatetaan ihan hyvinkin uhanalaisia ekosysteemejä pilkkoa ja rikkoa ja möyriä koko maaperä, kaivaa tunneleita, rakentaa laboratorioita keskelle tosi uhanalaisia viidakoita, kuljettaa jollain sukellusveneillä lasteja ja ylipäätään se piilottaminen vie ihan järjettömästi energiaa. Se luo myös paljon korruptiota vaikkapa just rajaviranomaisten ja muiden välille. Ja sitten se, että ehkä tulee ylimääräisiä portaita myöskin, joita ei tarvittaisi, jos se olisi jotenkin mielekkäämmin järjestettyä. Sitten tietysti käytön ja kulutuksen puolella erityisen iso asia on se, että ihmisethän ei käytännössä näissä oloissa, joissa me eletään, niin tiedä, mitä käyttävät, minkä verran, millä niitä aineita mahdollisesti on jatkettu. Se on aika julmetun iso ongelma.
ja oikeastaan juuri tämä meidän rangaistuksiin nojaava politiikka osaltaan myös estää meitä kehittämästä sen tyyppisiä päihdepalveluja, joissa ihmiset uskaltaisi puhua käytöstä, uskaltaisi saattaa ne käytössä olevat aineet tunnistettavaksi. Eli tämä on ihan hengenvaarallinen ja kestävän kehityksen kannalta, jos ajattelee, että oikeus elää on ihan keskeisimpiä ihmisoikeuksia, niin sitä uhataan tällä hetkellä sillä, että ihmiset, jotka syystä tai toisesta käyttää laittomia päihteitä, eivät käytännössä voi varmuudella tietää, mitä käyttävät, eivätkä uskalla hakea siihen apua, eivätkä välttämättä sitä saa. Myöskin näiden aineiden käyttöön liittyvä stigma syrjäyttää aika rankasti, kuten myös ne rangaistukset. Sitten tietysti käyttövälineet, pakkaukset on oma lukunsa. Täällä Suomessakin aika usein saadaan lukea just näistä, että on vaikka pistosjätteitä jossain lasten ulottuvilla. Niin ei tarvitsisi olla, jos meillä olisi vähän asianmukaisemmin hoidettu päihdepalvelut, joissa niin kuin huolehdittaisiin tästä. Ja viime aikoina tämmöinenkin suht harmittomaksi usein mielletty päihde kuin ilokaasu on noussut esiin siinä, että saattaa aiheuttaa jopa kertaluonteisesti äkkiä satojen tuhansien eurojen kulut jossain jätevoimalassa, jos niitä ilokaasutörppöjä päätyy sinne poltettavaksi. Eli tässäkin taas ajattelisi, että niille voisi olla todella joku niin kuin parempi keräysjärjestelmä ja turvallisempi systeemi. Sitten ainejäämät on myös semmoinen asia, että jos nyt kukaan käy vaikka millään sellaisilla festareilla, mökillä tai jossain muissa tilaisuuksissa, joissa ehkä käytetään päihteitä ja siellä ei ole kunnon saniteettitiloja hoidettuna, niin esimerkiksi on tehty Glastonburyn festareilla sellainen tutkimus, jossa huomattiin, että sen lähialueen sekä vesieliöt kaloista lähtien, mutta maaperästä myöskin kaikki, niin saivat ihan annoksensa niistä päihteistä, joita ihmiset oli käyttänyt festareilla. Eli jos käytte tämmöisillä, niin tai järjestätte niitä, niin järjestäkää ja vaatikaa sinne kunnon saniteettitiloja, kun tähän ei koske pelkästään käytettyjä laittomia päihteitä, kun moni meistä käyttää jotain muitakin sitten vaikka lääkkeitä, niin yhtä lailla nekin päätyy sinne vesistöihin ja maaperään. Sitten oma lukunsa on se, että Suomi on aika ennätyskorkealla siinä, missä määrin huumeita ostetaan verkosta. Ja näin ollen usein on kryptovaluutta, joista yleisimpänä Bitcoin maksuvälineenä. Sen louhintaan liittyy aika suuria ympäristöongelmia, joista moni lienee myös kuullut. Ja siinä, missä haluan edelleen kaikkia just stereotypioiden rikkomiseksi korostaa, että valtaosa huumeiden käytöstä ei todellakaan johda kuolemaan. Itse asiassa hyvin pieni osa johtaa, mutta sitä ei voi sivuuttaa, koska Suomi on kyseenalaisella ykkössijalla Euroopan maissa siinä, että missä määrin täällä kuolee nuoria aikuisia huumeisiin. Ja osa syynä siihen on just, että me ei olla täällä kyetty tuottamaan sen tyyppisiä palveluita, joita nuoret tarvitsisivat. Ja musta se on meidän koko yhteiskunnan häpeä, että tilanne on tämä. Sitten toisaalta maailmanlaajuisesti on hyvä huomioida, että joissain maissa on voimassa kuolemantuomio jopa pelkästä huumeiden käytöstä. Ja Amnestyn tilastojen mukaan jopa 80% tiedetyistä teloituksista liittyy huumerikollisuuteen. Ja samalla jos ajatellaan niinkin, että tiedetään se, että vankilassa olevista ihmisistä jopa
ainakin 90% on jonkinasteinen päihdeongelma tai just hoitamattomia vaikka tarkkaavaisuuden, mielenterveyden häiriöitä, ylisukupolvista köyhyyttä ja muuta, niin tämä on jotenkin musta erittäin puistattava tilasto ja mun mielestä myös osoitus siitä, että kärjistäen sanoisin, että huumesota on luokkasotaa. Siis mitä muuta se on, jos me ihan globaalilla tasolla syrjäytetään ja sorsitaan ja jotenkin kaltoin kohdellaan kaikkein köyhimpiä maita tällä planeetalla ja sitten sen päälle vielä jokaisessa maassa näistä päihdeongelmista kärsii eniten kaikkein köyhimmät ihmiset, niin musta on ihan perusteltua puhua tästä luokkasotana. Ja lopuksi mä haluaisin omistaa tämän esityksen mun äidilleni, joka kuoli pari vuotta sitten. Hän ei kuollut huumeisiin, paitsi no välillisesti tupakkaan, mutta kun tämän Maailmakylässä festarin teemana on nyt ollut rohkeus, niin ajattelen, että äiti teki musta sellaisen ihmisen, joka on niin rohkea, että uskaltaa olla tuomitsematta muita ihmisiä. Ja nyt toivoisin tietysti kysymyksiä tai keskustelua, jos sellaista syntyy. Toi oikean puolen. Siinä on Amnestin siis tilastosta otettu huumerikoksista teloitetut suhteessa siihen kokonaislukuun, joita on ylipäätään teloitettuja ihmisiä tiedetysti. Se on myös hyvä tiedostaa tässä lukemassa, että tästähän puuttuu sellaiset maat, joissa virallisesti ei ole mitään kuolemantuomioita tähän aiheeseen liittyen, kuten vaikka Filippiinit, joista varmasti jokainen aihetta seurannut tietää, että siellä aika mielivaltaisestikin teloitetaan ihmisiä. Ja niitä nyt on siis Kiina, Iran, Saudi-Arabia, Vietnam on ainakin sellaisia maita, joissa ihan virallisesti huumetuomioista voi saada kuolemantuomion. Joo. Entäs semmoinen näkökulma tuohon, jos siitä korruptiosta, että eikö tämä synnytä paljon korruptiota, huumetalous, joka estää kaikki nämä kestävän kehityksen päämäärät, jos niissä olisi tarkoitus säännellä jotain muutakin kuin huumealaa, jotain metsäteollisuutta, niin jos on isoja mafioita, joilta pyytää apua sitten toteuttaa ne, Siis kysyttiin siitä, että miten tämä huumetalouteen liittyvä korruptio kytkeytyy myös muuhun korruptioon, jota ilmenee vaikka metsätaloudessa ja muussa, ja todella vahvasti liittyy. Siis näistä muista EU-maista on vaikkapa siitä kokemuksia, että ihmiset, jotka on maatalouden ahdingon vuoksi menettäneet oman elinkeinonsa, saattavat joutua vaikka joidenkin huumeliikojen uhkaamaksi siinä, että heille tullaan sanomaan käytännössä, että nyt te otatte vastaan nämä jätteet, joita me dumpataan niin tänne omalle maalle, ja sillä sinun perheesi saa pysyä elossa ja lapset käydä koulua. Tämä on todella laaja kuvio ja niin kuin aiemminkin just sanottu, niin liittyy myös ihan kaikkeen oikeastaan meidän maailmankauppaan ja maailmantalouteen. Et tässä on varmasti ihan erityisen paljon tehtävää, koska ihmisillä on myös edellä kuvatuista syistä niin paljon piiloteltavaa ja sekin, että vaikka
itse henkilökohtaisesti ajan jonkinasteista laillista sääntelyä, kuten myös just humani- ja päihdepolitiikkaa ry, niin on, sehän on pakko tunnistaa, että se ei ratkaise suinkaan kaikkea, kaikkia ongelmia, että todella paljon jää silti selvittämättä. Ja jotenkin itse myös ajattelen, että kaikkein parasta ja kestävintä päihdepolitiikkaa on ylipäätään kestävin yhteiskuntapolitiikka, jossa ihmisiä ei niin syrjäytettäisi ja ajettaisi köyhyyteen ja huono-osaisuuteen. Et silloin ne päihteetkään ei ehkä aiheuttaisi niin suuria ongelmia. Ja sääntelystähän on paljon hyviä esimerkkejä, että just osassa paikoista on toki vaikka just kannabista laillistettu. Nekin on paikoin tietysti niin kuin moniulotteisiin ne vaikutukset, ei yksiselitteisen hyviä, mutta on myös tehnyt tämmöinen yleiseurooppalainen Correlation-niminen päihdepoliittinen verkosto piristeiden eli amfetamiinien ja sen johdannaisten sääntelystä sellaisen suunnitelman, joka olisi ainakin niin kuin musta tutkimisen arvoinen. Ja musta mikä vaan tilanne verrattuna tähän nykyiseen olisi parempi. Että tämähän on oikeasti kaikkein huonointa, että ihmiset ei todella tiedä, mitä käyttää. Ja ei ole mitään ikärajoja, ei mitään laadunvalvontaa. Oikeasti vielä tuo verkkokaupankin myötä, niin minkä tahansa ikäinen ihminen saa ihan mitä tahansa ainetta ympäri vuorokauden, minne tahansa. Sitä kyllä kannattaisi minusta miettiä siitä näkökulmasta. Joo. Joo. Mä en itse asiassa osaisiko minua tämän esityksen teossa avustanut Ville sanoa. Ja musta se oli ainakin silloin takavuosina, kun työskentelin tuonne pimeän torverkon suuntaan haittoja vähentämistä tekevän hankkeen puitteissa, niin silloin oli jo tiedossa, että oli ainakin 2 miljoonaa euroa yksittäisen kauppapaikan Suomesta suuntautunut tämä liikenne, niin onhan ne luvut suuria. Väkisin ja kun edelleen me ei saada niistä valtaosasta tietoa, että tämä on itse asiassa myös niin kuin ihan tutkimuksen ja tiedon kannaltakin ongelma, että kun näin iso ilmiö on niin laitonta ja piilossa, niin me ei saada siitä mitään asianmukaista tietoa, jolla voitaisiin niihin ihan todellisiin haittoihin pureutua. Niin, ja kuluttajasuoja on hyvin olematon, koska siinä välissä ehtii tapahtua niin paljon jollekin aineelle, vaikka se alun perin olisikin sitä, mitä pitää niin sanotusti. Joo. Itse mä näen sen hyvin keskeisenä syynä ja jotenkin
vielä luonnontieteilijä taustalta pyrkisin kautta linjan rikkomaan semmoista mystifiointia minkään aineryhmien ympäriltä, että kaikissa ainekategorioissa, joita me tiedetään, on aineita hyvin erilaisilla käyttötarkoituksilla ja vahvuuksilla, yksilöllisillä vaikutuksilla. Ja kaikista niistä löytyy myös aineita, joita joko tällä hetkellä käytetään lääkkeenä, on aiemmin käytetty lääkkeenä tai tutkitaan tulevaisuudessa olevan lääkekäyttöä. Että nämä on kaikkea muuta kuin mitenkään myös mustavalkoisia, edes nämä ainekategoriat. Ja se on epätieteellistä ja vaarallista minusta, että niistä tehdään semmoisia, että kun tiedetään ainakin vähintään joku 850 eri tavoin psykoaktiivista ainetta maailmassa, niin on todella outoa, jos semmoinen ainenippu vaan laitetaan määritelmällä huume johonkin sellaiseen könttään, että ne on vain yksilitteisen vaarallisia ja kiellettyjä, niin se on minusta erittäin vaarallista ja vastuutonta sosiaali- ja terveyspolitiikkaa. Kiitos.